Espoon Steiner-koulu on luokallinen lukio. Meillä opiskellaan monipuolisesti tieto-, taito- ja taideaineita. Ja meillä pyritään järjestämään kurssit niin, että opiskelijat ymmärtäisivät oppiaineiden välisiä yhteyksiä ja että kurssit muodostaisivat semmoisia selkeitä kokonaisuuksia. No tänään haetaan sellaista aktiivista ja sosiaalista porukkaa, jolla on yhteistyökykyä ja sellaista halua oikeasti oppia uutta. No siis, mitä mä nyt oon huomioon, esimerkiksi ketä meidän luokalle tuli, niin kaikki on tosi sosiaalisia ja sellaisia, että ketään ei esimerkiksi jätetä ulkopuolelle, että kaikki on valmiin ottaa muut mukaan siihen tekemiseen ja sellaiseen, että esimerkiksi jotkut kouluprojektit ja tämmöiset, niin kyllä ne ollaan ihan valmiit tekemään yhdessä ja silleen, että tosi rentoa porukkaa. Täällä on lepijengeä. Meillä on itse asiassa silleen, että meillä on niin kun kaikki on omaperäisiä, niin kaikilla on se oma juttu. Et täällä on ihmisiä, jotka tykkää musasta, täällä on ihmisiä, jotka tykkää leffoista, täällä on kaikkea löytyy. Ja sitten on aina kannustavat opettajat, jotka aina auttaa siinä, että pääsee tekemään semmoista juttua, mistä itse tykkää. Me pyritään siihen, että opiskelijalla on koulun päätyttyä kyky tarttua käytännön elämän haasteisiin ja opiskelija olisi semmoinen itsenäinen ajattelija. Meillä on valtakunnallisten pakollisten syventävien ja soveltavien kurssien lisäksi vielä koulun omia erityistehtävän mukaisia kursseja, niin sanottuja erkkokursseja, joten puuha ei kyllä lopu kesken täällä opiskellessa. Täällä on aika jees-ryhmähenki, sillä pystyy tutustumaan kaikkeen helposti ja jengi ottaa hyvin vastaan ja sillä kavereet pystyy tehdä luokasta riippumatta. Sitten täällä ihmiset on tosi hyväksyviä, että sä voit olla ihan hyvin oma itsesi eikä kukaan tuu sanoa siitä mitään silleen tai siitä ei lähde mitään pahaa ympäriinsä, että vaikka sä oot vähän erilainen. Näitä erityistehtävän mukaisia kursseja on esimerkiksi eurytmia, lukiokuoro, erilaiset näytelmäprojektit, päättötyö ja kulttuurimatka. Meillä on Steiner-koulussa tosiaan päättötyö, eli siis lukion 3. opiskelijat tekee jonkin sortin päättötyön, eli käytännössä tutustuu johonkin uuteen asiaan itselle tai sitten ihan tuttuun asiaan. Ja se voi periaatteessa olla mikä vaan. Ihmisiä on rakentanut sähkökitaran esimerkiksi ja sitten on kirjoja on kirjoitettu ja sitten on jotkut tekee lyhyttä elokuvaa, sitten on musiikkiprojekteja ja kaikkea tämän näköistä. Meillä on täällä kulttuurimatka, eli se tarkoittaa sitä, että opiskelijat menee 12 luokalta kerää rahaa yhdessä ja sitten menee johonkin kohteeseen ulkomaille, johonkin Eurooppaan tai kauemmas. Se riippuu ihan siitä, että mikä on se kohde, mihin halutaan mennä. Ja sitten tutustutaan siellä paikan päällä kulttuuriin ja niin. No silloin kun meillä ysillä piti alkaa valitsemaan, että minne haluaisi mennä, niin mulla oli vähän pieni siinä kriisi, että mihin mä voisin mennä. Mä sitten päätin siinä yhteishaun lisäksi hakea myös sit tänne. Ja sit mä pääsin ja sit mä ajattelin, että mä tuun sit kaikista mieluiten tänne, kun mä pääsen toteuttaakin täällä itteeni. Ja täällä on just esimerkiksi tää vihkotyö ja eurytmiakin on ja kun se on vähän semmoista rennompaa tekemistä. No mä tulin tänne, koska se oli oikeastaan ainoa vaihtoehto, mitä mä olisin halunnut. Mä oon ollut ekasta luokasta asti Steiner-koulussa ja se oli vaan se päätös, mikä oli pakko tehdä sydämessä. Mä en itse ole välittänyt kauheasti koulunkäynnistä ja sen takia on kauhean kiva, että meillä on semmoinen opiskelijoiden ja opettajien välillä välitön ilmapiiri niin, että töihin on aina kiva tulla.